paska mitä himamikuu se tulee. Sen jännityksen vuoksi Nipsu päätti vetää Nuuska Muikkunen vetää tapansa mukaan. Minä toin sinulle lahjan. Ole hyvä. Kiitos. Avaa se. Voi miten vahvina. Minun pitäisi siis lähteä lempyän jätin kanssa kävelylle. Upi tulee tänä yönä, tunnen sen luissani. Nyt upi tulee. Kona. Kuulepas upi, haluamme puhua kanssasi. Tiedämme, että olet tullut hakemaan omaisuuttasi, jonka Tiuhti ja Viuhti ovat sinulta anastaneet. Eikö asia ole niin? Kodissa olevat jonnet voi todistaa, että se on videollakin se. Myisitkö omaisuuden heille? Myisitkö seksi? Minulla on käsilaukussa kauniita tavaroita. Käydäänkö kauppaa? Saat käsilaukustani mitä vain. Niksapusseja. No niin, naps, mops.